Ta-da! Sami ja Tonttu! Pom, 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 pom. No niin, ja nyt nää tulisi täältä. Haenko mä sulle tuolin? Biisin teko on helppoa. Niin on. Eihän se ole homma eikä mikään. Mietit mitä soitat, ja sit soitat. Mm-hmm. Alkuun tarvitaan vaan idea. Joskus on silti parempi, ettei mieti mitään. Ideointi on rankkaa. Se on vähän niinku vastakohta syömiselle. Istut alas ja puseerrat kaiken ulos. Ja sitten sitä tuotosta hiotaan ja kiilotetaan. Tehdään siitä mahdollisimman hyvä. Mutta joskus ideaa ei vaan tule. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mitenkäs tää on taas niin vaikeeta? Luulis, että 4 biisin jälkeen tää olisi jo aivan rutiinihommaa. Päässä ei liiku yhtään mitään. Tosin yksi niistä biiseistä oli kyllä coveri. Mutta mun pää kyllä liikkuu. Ja siinä yhdessä oli sanoja tuskin lainkaan. Ja Blue lyrikoita ei voi sanoiksi kutsua. Mehän ollaan aivan hukassa. Maailma pyörii mun silmissäni. Huimaa. Tässä me vaan tuijotetaan tyhmänä eteenpäin ja odotetaan, että hehkulampu syttyy. Hei! Miten olisi sellainen biisi, jos me kaksi vaan tuijotettaisiin eteenpäin? Sami! Sami! Ai häh? Ai niin kuin näin? Wing! Ja sitten kun sitä kuuntelee, niin kaikki ihmettelee, että mitä tapahtuu, kun sieltä ei kuulu mitään. Ihan pöhkö. Idea. Ja silloin tällöin kuuluisi joku pieni henkäys. Mutta muuten oltaisiin aivan hiljaa. Sellainen 5 minuuttia pitkä biisi. Pelkkää tuijottamista. Tai jos tehtäis vaan niin kuin ennenkin. Tonttu! Tonttu! Kuulostaa hyvältä. Sitten kun idea on selkeänä mielessä, niin valmistellaan studioäänitystä varten. Kun tämä on tehty, voidaan alkaa soittaa. Sami, tuliko hyvä? Kuunnellaan. Jos mä pikkasen miksaan, niin on Okei. Joo.